siipiservo saa vettä, niin se voi ruveta tekemään kaikkia hauskoja juttuja. Sitten ollaan kusessa. Ei kai se kerennyt kosta. Ei välttämättä kauheasti. Ahas. Pahan toi toinen ponttoni painu veden alle, niin nää yrittää vielä sukeltaa sitten. Ajetaan niinkö? Joo. Tää mihinkä tää, tää mikä tossa on tää kallio, niin tässä tää noiden saarta. Joo, missä se mökki? Tuolla on joku penkki. Jaa, joku pitää notskipaikakin tohon noiden saareen. Tää siis tää niinku, mä oon sanottu montako tukkutonttia tällä salainilla, mutta niillä tästä tää kaistalle, tää reuna on niin toinen.